siis 144. Pitäis vetää tällä, koska 144 Hz ois jollain, en tiedä. Onko se 104 Hz? Mulla on 120 vaan. Voi vittu. Mä Kui? yritän nyt tehdä jotain matemaattista teoriaa. Mitä teoriaa? Mä tiedät sä silleen, että no nyt on 150 pienessä ylitys ja mä vedän, koska vittu pingviinillä on 144 jalkaa, niin monella on paska. Mä vaan halun jäpätä, tiiätsä. Ain't no way, jos toi tulee video. Mä en halua, että mä jäppään pingviinin jaloista. No voi nyt vittu! Ei! Jos sä vedät tän läpi, niin mä raiskaan. Niin mä saan ei vitussa! No mä, Yes, mä vedin ton jo! Yeah! Äijää!